tötteröiden laskeminen on päivän haastavin homma. Mm-hmm. Laitettu kiusallaan noita. Sori vaan, Anna, täällä on selostukset taustalla. Se on hyvä. Hyvä, Anna. You can do it. Muista hengittää. Täällä hengittää kukaan muutakaan, kun täällä on niin. Se on aina se vaikein kaikissa lajeissa. Hyvä. Tosi kaunis. Ei voi, kun ei voi suorittaa. Nyt ihan oikein jatkaa. Hyvä Anna! Hyvä Anna!